Hyvää iltaa, tässä olen. Tässä on pientä public service announcementia Facebookin kohtaa, koska on tullut vastaan sellaisia, niin sellaisia mainoksia tällaisilta sivuilta kuin Kukki oli de Dikane ja sitten toinen on Animal News. Niin siinä oli jo, siinä on joku vanha mies, ja siinä lukee, se on muka Ylen uutinen. Siinä lukee sivu yle.fi. Ja siinä lukee otsikossa, että mikrofoni oli yhä päällä, kun tämä sanottiin suorassa TV-lähetyksessä. En tiedä, että onko se huijausta vai ei. En kuitenkaan suosittele, että klikkaisitte sitä, jos se vaikka olisi joku virus tai jokin. Kiitos ja etukäteen.